3, 2, 1 ja mennään. 5. Lyhyt oikea eri plus 201. Vasen eri yli 120. Vasen eri plus yli 250. Lyhyt oikea eri plus ja lyhyt vasen eri plus ja lyhyt oikea eri plus 3 vasen eri plus yli 7. Pirun pitkä oikea eri yli alussa ja pitkä vasen eri yli 5. Pitkä vasen helppo miinus 150. Lyhyt oikea helppo 120. Lyhyt oikea helppo miinus yli 5. Pirun pitkä oikea eri plus kirjaa vähän. Ja lyhyt vasen eri pikkusumppu 3. Pikkunyppy täys 5. Lyhyt vasen helppo plus 120. Oikea täys miinus yli 100. Lyhyt oikea helppo ja lyhyt vasen helppo miinus, tarkka kaiteet 150, huomio vasen eri miinus 5. Vasen eri plus yli 1, huomio oikea K. Eli huomio oikea K 170. Lyhyt vasen, heti oikea hidas 7. Pitkä oikea eri yli 5. Vasen eri 7. Lyhyt vasen, heti lyhyt oikea, heti vasen eri miinus pitkä. Ja oikea eri, kirjaa lopussa vähän. Eli oikea eri, kirjaa lopussa vähän. Ja vasen eri 120. Lyhyt oikea eri 100. Lyhyt oikea eri ja vasen eri miinus 120. Oikea eri 5. Oikea eri miinus, heti pitkä vasen eri. Eli heti pitkä vasen eri. Heti oikea eri 100. Lyhyt vasen, oikea hidas, risteys tosi tarkka ja ahdas 100. Oikea eri plus 150. Oikea eri 100. Oikea eri plus yli 5. Vasen eri 3. Oikea eri miinus 5. Pitkä vasen eri 3. Pitkä oikea eri. Ja vasen eri yli 150. Pikkunyppy keskeltä täys 120. Pitkä vasen eri yli lopussa 121. Lyhyt vasen eri 7. Oikea täysmiinus yli 100. Oikea täysmiinus yli 100 ja maali. Jep. Pitoa oli mun mielestä ihan ok. Oli. Alku olisi voinut tulla jossakin kohti vähän kyllä kovempaa. Joo. Mutta ei tuolla Pekko tienasi se rytki niin ja hyppi siinä jo. Mutta ihan ok veto.